tekee. Minkä takia en tykkää käpistä? No ihan sen takia, että tekee Eikö aika... pilapuhelu soittanut? Minua ei Siis vituta... just pitää vajota niin alas. Minua että vitutti soittaa- vaan siinä se, että Pottuhan teki samalla sen pilapuhelun, että se matki täysin sitä. Niin. Mä keksin jotain parempia. Soitti mulle töihin pilapuhelun, johon vastasi meidän poika. Ja sitten hän koitti sillä tehdä rahaa. Jako TikTokiin, jako näihin kaikkiin vitun... Mutta en jaksa kellekään olla niinku vihainen. Niinku... No, jako kaikkiin sosiaalisiin medioihin sitä videoa. Ne istui jossain vitun Se on vaan tässä riivimaailmassa on se, että... kahvilassa ja samalla soitetaan mulle. Ja sitten kun mä otan puhelimen... Riivimaailmassa on se, että yritetään... Hei, saanko mä nyt puhua? Minä puhun tälle, sinä puhut sille. No niin. Riivimaailmassa yritetään saada Niin. puhetta aikaisemmin, ihmiset kiinnostuu ja seuraa. Sitten hän jakoi niin rahan toivossa sitä videoa, mihin vastasi meidän poika. Ja kun mä näin ilmeistä, että nyt on jotakin Hyvä mummo. semmoista kuin on, niin otin puhelimen, niin saman tien iski mulle luurin korvaan, kun mä sitä mitä vittua sä haluat. Niin saman tien meni luuri kiinni ja sitten hän jakaa sitä videoa. Se jakaa sitä videoa jonnekin TikTokiin ja muualle, että saisi rahaa. Lopeta nyt. Narsista mä oon, kyllä. Myönnän kaiken mitä aukutaan. Me ollaan molemmat potunkaan narsisteja. Niin ei mulla paljon sympatiaa Heru-tyypille.